Tervetuloa Elämänpalasia podcastin aloitusjakson pariin. Jes, ja tervetuloa myös mun puolesta. Mä oon Sanni ja mä oon toinen näistä hosteista. Ja sitten mun vieressä istuu. Kirsti ja mä oon toinen meidän hosteista. Ja tosiaan meidän podcast tulee käsittelemään aiheita vanhemmuuden, äitiyden, lapsiperheen, elämän tilanteiden, yrittäjyyden, mitä kaikkea tähän elämään mahtuukaan. Ja tullaan käsittelemään myös semmoisia arkoja aiheita, esim. Lapsettomuusaiheista, mistä on niin kuin omakohtaista kokemusta, sitten semmoisia vähän kevyempiä aiheita ja tämmöisiä mielenkiintoisia aina, että milloin ollaan miehemme tavattu ja miten ollaan tavattu ja sitten ihan tämmöistä perusarjen haasteita ja iloja, mitä käydään sitten läpi. Ja itse Tulee. asiassa tässä on hauskaa se, että tämä podi on tutustumismatka meille myös toisimme, koska me ollaan Sannin kanssa tavattu etänä vuonna 2022 keväällä sen merkeissä, että mä olin raskaana, odotin meidän esikoista ja Sanni piti meille synnytysvalmennuksen etänä. Ja siitä lähtien me ollaan sitten oltu tekemisissä välillä vähän enemmän ja välillä vähän vähemmän. Ja nyt itse asiassa, koska mäkin olen nykyään yrittäjä, niin yrittäjyys sitten toi meidät vähän enemmän yhteen. Niin, ei ole koskaan nähty livenä, mutta istutaan kyllä täällä tietokoneiden ääressä etänä tosi sujuvasti. Että... Niin ja nykyään kaverisuhteet ei tarvitse olla pelkästään sitä, että täytyisi livenä nähdä, vaan se joustaa kaikenlaiseen Ja, ystävyyteen. Ja että tämä etäyhteys on luonut näistä kaverisuhteista vähän semmoisia, että se on joustavampaa, eikä se tarvitse olla enää semmoista päivittäin näkemistä, vaan kaverisuhteet voi myös pysyä hyvinä ihan etäyhteyksilläkin ja silti olla yhtä niin kuin toimivia suhteita. joo, paitsi että se aina välillä toivon, että me asuttaisiin lähempänä, että me saataisiin Niin, joku kiva pikkufirma pystyyn. Mutta niin, se on tosiaan, vähän tällainen, kun täällä asuu tällainen mun keskellä maaseutua, missä ei ole ihan hirveästi näitä ystäväpiiriä, niin sitten on semmoinen vähän yksinäinenkin olo välillä. Ja sitten välillä tulee se tunne, että itse kun pääsisi oikeasti jonkun kanssa vaikka vaan syömään. niin Tiedätkö kyllä. semmoinen, että ei siitä tuu semmoinen, että okei mä lähden koko päivän reissulle, vaan se, että Niin. pääsisi vaan syömään Me johonkin. voidaan Tai ottaa etälounas joku päivä. niin, mennään tällainen tietokoneen äärellä molemmat kahvilaan istumaan. Joo. Meitähän yhdistää Sannin kanssa se, että me ollaan molemmat naimisissa. Mm. Te olette ollut vähän kauemmin ilmeisesti kuin me. Tänä vuonna 10 vuotta. Herra jestas sentään, meillä on vasta 4. Mutta joo, ja sitten meillä on myös molemmilla 3 poikaa. Meillä on pojat syntynyt vuoden välein ja teillä on sitten, oliko teillä 2 vuoden välein? Ei, meillä on nyt vanhin on 9, sitten on 6 ja sitten on 3. Joo, no 3 vuoden välein. Tälleen nopealla matikalla. 2 ja 3 vuoden välissä. Ah, joo, Vähän sillain, että aina miten nuo hoidot sitten toimi, niin niiden mukaan sitten vähän mentiin. Ne olisi tullut meilläkin, jos olisi mennyt sille miten piti, niin vuoden välein. joo. Mutta ei mennyt Mutta, miten piti, se meni sitten tällä. mutta näistä lisää sitten jaksoissa. Mutta Kyllä. tosiaan mä suojelen lasteni yksityisyyttä ja tässä podissa heitä kutsutaan Norjaksi, Osloksi ja Niin. Tukholmaksi. Ai, se pätkäs. Joo. Ah, Sä suojat lasten yksityisyyttä ja ja tässä podcastissa mä kutsun heitä Osloksi, Norjaksi ja Tukholmaksi. Ja kaikki, ketkä on katsonut äärettömän hyvää sarjaa Netflixistä, tietää kyllä, mistä ne nimet on revitty. Mutta tosiaan meillä on kesällä 3- ja 2-vuotiaat ja sitten alle vuotias. Täyttää marraskuussa vuoden. joo, ja meillä on sama juttu. Meillä lapsia kutsutaan täällä ja niin kuin mun muutenkin somessa, niin Tupu, Huppu ja Lupu. Ja jos ei ketään tiedä, mistä ne on nimet on, niin sit saa kyllä mennä
googlettelemaan. Ehkä kaikki tietää, mistä tupuhupujen luku on. Mutta Mä meinasin, että olisiko ottanut sen rosvokoplan, mutta toi. En mä sitten ihan. mut Mutta tällainen lyhyt esittely ehkä tällä kertaa. meillä on teknisiä Ja nyt meillä ongelmia. pätkä Joo, taas. Mutta tekin tulette saamaan hermonne täydeltä tätä pätkimistä, koska nettiyhteydet ei toimi aina miten haluaisi. Niin pääsette tutustumaan meihin lisää tulevissa jaksoissa. joo. Ja tästä nettiyhteyden pätkimisestä ja muusta, niin kun me halutaan molemmat tehdä rehellistä somea, niin me halutaan tehdä tästä podista myös rehellinen, että me ei istuta tuolla luurit päässä, nauhoiteta 4 tuntia päivässä, vaan meidän yhteydet pätkii, niin kuin elämä nyt yleensä ei mene aina ihan suunnitelmien mukaan, niin tämä on tällaista rehellistä podisisältöä. Mutta Kyllä, me jatketaan teille jaksojen nauhoittamista, ja niitä tulee sitten aina silloin tällöin viikoittain, ehkä vähän silleen, miten keretään niin ulos. niin. Sellainen molempien aikatauluihin, koska nämä lapsiarkki Joo. vallitsee kuitenkin. Mutta palataan sitten ensimmäisen jakson merkeissä tuossa jossain kohtaa. Kyllä. Heippa! Moi moi!